No niin, oppilaat. Tänään te saatte teidän matikan kokeet takaisin. Matias, kymppi. Hyvää työtä. Jere, 5+! Ei voisi vähempää kiinnostaa siis oikeesti. No nyt pitäis alkaa vähän kiinnostaa! Ei, mä kuolin! Mä ohtaan tän! Ei nyt Jere se pelimasiina pois ja ala tekee läksyjä. En mä oo oikeesti mun läksyjä. Läksy on niinku huonoja. Niin on. Hyvä idea. Mistä on Jere ja Kristian oikein? Matias! Mistä Kristian on? En mä tiedä. Hei kato, tuo sulle! Moi, sori et vähän kesti! Hei, kiitos, että pääsin teille kylään. Joo, sama täällä. Joo, ei se mitään. Äiti antaa aina hyvän ilmoitus. Se on hyvä juttu. Niin. Se on hyvä, että mä pääsin teet pitkästä aikaa, kun mä oon siellä rinnakkaisluokalla. Se on kestää ihan sairaan pitkään tuolla koulusta. Niin tulee. Hei, odottakaa mun mut soittaa. Moi. No moi, hei, sinut erotetaan koulusta, kun sä oot kattonut puhelinta vaan tunnilla ja saanut vaan pelkästään huonoja arvosanoja. Ei se kyllä haittaa mitään. Mene vaan uuteen kouluun. Kuulko mä oikein, että törryttää koulussa? Joo, ei se ole mikään iso juttu. Siis 3 kertaa tällä viikolla. Tiedät, että koulu onkin tärkeä. Ei se oo. Videopelit antaa mulle rahaa tarpeeksi. Videopelillä eikö pääse kovin pitkään. Hei Jere, nyt sun kyllä pitää saada 9 tai parempi numero tai sit mä otan ton pleikan pois. Okei, anteeksi. Mä teen paremmin. Voi saippua pullo, mitä oikeesti tehdä nää tehtävät, mä saan hyvän kokeen. Ja mä en halua, mut leikkaa otetaan pois, niin nyt pitäis alkaa lukea jo. Matias, kymppi. Hyvää työtä. Jatka samaa mallia. Ja Jere, kymppi plussa. 3 kymppi plussa peräkkäin. Hyvää työtä. Kiitos. Ei saanut. Miten se saa paremman kuin minä? Kun se on parempi.